Hei, tuo liikkuu joku. Tuo päin. Siellä liikkuu siellä kaukaa. Odota hetki, odota hetki siihen. Mä käyn katsomaan, missä toi meidän ryhmyri on. Ja mä käyn katsomaan, missä toi meidän ryhmyri on. Missä menee väkeä? Missä menee väkeä? Tuo kuulostaa viakongilta. Joo. Okei. Missä on he väkeä? Näetkö te jonkun jossain? Joku kuoli äsken. Tuolta kahutaan joku. Miks mä kattoo? Se kuoli! Täältä tullaan! On hetki vielä. Mulla ei oo enää pitkiä aihe. Yritän vaan kattoo, ettei vittu puuksit tapa muakin. Raatoliina kun lääkintänä on. Ammuttu omaan. Noin. Tossa on pari tippunut kuuksia tossa. Muita puolitoista minuuttia pitäis susta huolta. 25. Oi perkele. Aha. Jeesus sentään. Millä? Minä antaisin mitään vaikea, jos tää rapuu. Olis liian pitkä loma Saigonissa. Oho. Tää on suki-suki baarissakin. Just. Minuutti vielä.
Ei todella näitä tyypin juhlaa. No ei siitä mitään hyötyä, kun se lähtee pois, kun tää tulee vettä. Mä uisin ennen kuin, uisin yttyskarkotteeseen ennen kuin niinku. Mä ajettiin liikenteellä tosta peissistä. Se liukut. Se oli näkkiä pystyis olla liikin. Joo. Noniin, ylös vaan. Anna dog tagi. Hei, tossa on jonkun raatoliina muuten tossa pus. Joo, se on mun hyvä. Joo, ota tuota. Yes, thanks. Tippu sinä, kun mä sitä toista kaveri. Joo. Never help friends. Joo. Apu yhden meistä ja lähti liikkeelle. Noniin. Vielä on mölkä. Missä on jossain? Tuossa etuvasemmalla mäen päällä on PPS-hommissa. Joo, okei. Okay. Joo. Joo.